No niin, kello on 7. 3. päivä joulukuuta ja ollaan lähdössä Porin lintutieteellisen yhdistyksen jouluralliin. Nyt vaan täytyisi löytää auto, löytyy täältä pimeästä, mutta avaimia ei vielä. Siinäpä ne. Täältä saadaan reppuja kaukoputki mukaan. Erittäin merkittävä kalajakunta, vaikka mä sit usein yritin miele itseään. Tästä se lähti. Ei nähdä kuin yksi kaveri sen ja kolme pitäisi nähdä. Kauhean jännittävää. We'll be right back.
pikkukirjaa. Päivä on aika loppuun mulla. Olen täällä Enäjärvellä. Siellä vähän tramppailemassa. Pitkosputo jees. No, sen neljännen. No, joulukuu. Se oli siinä. Tullaan paikalle ja... Poideltu. Thank you.
kokouksessa. No mistä me haetaan Turkin kyllä? Asko Häs! Täällä on katkoksi kertomaan. Asko Häs! Asko Häs! Ei mulla paljon mitään, mutta Asko Häs! Asko Häs! Asko maksaa! Asko Häs! Kunhan se tulee! Asko Häs! Se on mun frendi! Ei mulla on paljon mitään, mutta Asko Häs! Asko Häs! Autopuhelin! Asko Häs! On näin! Katopaikka, mutta tänään auki. We spoke for God.